Minkälaiset asiat ärsyttää sua? No, jos mä oon uppoutunut johonkin asiaan, ja siinä on menossa juuri joku tämmönen tärkeä assosiatiivinen ketju, ja siihen tulee katko. Se kyllä ärsyttää. Mitä sä silloin teet? Näkyykö se naamat puhdattaa? Mitä? Se riippuu kyllä ihan, että missä ympäristö sattuu olemaan. Kyllä mä saatan siinä vähän niin kuin tiukastikin niin kuin huomauttaa, että mulla on kesken. No. Mutta kyllä löytyy semmoinenkin vaihde, että mä pystyn hyppäämään siitä pois sitten kyllä. Niin, että osaat valmentaa itse. Mulla on myöskin semmoinen vaihde olemassa. Mitä sitten, kun sä oot kotona, jossa ei tarvitse välttämättä yrittää yhtä paljon kuin muualla työelämässä, niin saatatko siellä laskea täysin vapaalle hermostumisesi? No, jos muistelee tämmöisiä palautteita lähiympäristöstä, niin siitä saattaa syntyä semmoinen kuva, että mä en ole aina ihan parhaimmillani kuitenkaan. Osaat sä huutaa? Kyllä, mulla on temperamentti.